keskeltä kutmid, eli lähette tuolta seuraavan sivun keskeltä vaan kohti toista puolta, että niin kuin lävistätte kentän siitä niin kuin jonona. Ja siinäkin voi sitten ihan perusvoltti vasemmalle. Savi voi ottaa ihan reilusti kiinni. Ja Manu kanssa, joo. Avaa eteenpäin. Mieluummin olkaa liian lähellä toista kuin liian kaukana. Sitten tehdään voltti vasemmalle. N, Y, T, nyt. Tyyny mee hillon eteen. Ottakaa hillo Ava ja Vanu seis vähäksi aikaa. Sillä tyyny pääsee teidän väliin eteen. Noin. Tyyny voi ottaa eteenpäin vielä. Hyvä. Nyt alkaa olla hyvät välit. Sitten voidaan tehdä taas ihan perusvoltti vasemmalle. N, Y, T, nyt. Hyvä. Tehdään taas ihan perusvoltti. N, Y, T, nyt. Hyvä. Tyyny voi ottaa taas eteenpäin. Hyvä. Nyt on tosi hyvät välit taas. Voit ottaa vaikka tää mun kohdalta taas kutmidin. Hyvä. Tehdään tässä nytten voltti oikealle. Anna voi ottaa eteenpäin. Bianca sanoi, ettei se kuule oikein, mitä puhutaan. Okei, voltti oikealle, N, Y, T, nyt. Tyyny, ota taas vähän eteenpäin. Savi ja Vanu kanssa vähän eteenpäin. Sitten voidaan ottaa taas seuraavalta tältä sivun keskeltä niin kutmid ja tehdään tällä pitkällä sivulla tai tällä keskellä uraan wave, eli joka toinen tekee voltti oikealle ja joka toinen vasemmalle, eli Vaakku, Gloria, Hillo ja Vane tekee oikealle voltin ja loput tekee vasemmalle voltin. Wave lähtee N, Y, T, nyt. Hyvä. Hyvä, hyvä voltti. Savi ja Vanu voi ottaa kiinni. Vieläkin voi ottaa kiinni. Hyvä. Ei ole välisuunnalla. Voidaan tehdä taas seuraavalta ton kutmid. Ja tehdä taas sinulle wave. Sain voi ottaa taas kiinni, Jovane. Ei haittaa, vaikka tuli ihan keskeltä, mutta otetaan tässä nytten veivi. N, Y, T, nyt. Hyvä. Sitten voidaan ottaa taas kutmid seuraava sivun keskeltä. Niin kutmid ja tehdään taas se veivi. Eli täältä mun kohdalta lähtee kutmid. Just siitä. Hyvä. Ja koko... Moi. Ehdinkö mä vielä tulla? Juu. Savi voi ottaa taas kiinni. Pitää olla. Siellä ryhmässä on kuva. Sitten wave lähtee N, Y, T, nyt.
Hyvä. Sittenhän split täällä päässä, eli joka toinen kääntyy oikealle ja joka toinen vasemmalle. Ne on ne samat suunnat, mihin teette voltin. Eli empu lähtee vasemmalle. Just näin. Näissä nyt ei tarvii olla sitä satulaturvajuttua. Että on vaan nämä välit, mitkä jää, että esim. Tyyn ota hiljemmaksi ja saa viedä seita millään. Joo. Rapi voi ottaa hiljemmaksi vielä vähän aikaa ja Rapi vaan ota. Noin. Sittenhän tässä ihan perusvoltit vasemmalle. N, Y, T, nyt. Hyvä. Sittenhän täällä merge, eli yhdistätte ne jonot silleen, että paakku on ekana ja toiseksi tulee emppu ja niin edelleen. Hyvä. Emppu pöyttää vähän kiinni. No nyt tosi hyvä. Sitten voidaan tehdä ihan perus comp. Eli olette tällä pitkällä sivulla, niin kun mä sanoin, että comp lähtee N, Y, T, nyt, niin käännätte kutmidin omalta paikallanne jokainen. Paakku, uralla. Niin sit kun mä sanoin, että comp lähtee N, Y, T, nyt, niin käännätte jokainen kutmidin omalta paikaltanne. Ja ootte sit niin kun rivissä, menette niin kun. Mikä se oli se kutmid? Kutmid on, että kääntyy niin kun. Toiselle puolelle kenttää, että tehdään nyt vaan komppi, eli joo. Kentän läpi. Joo. Jokainen tekee se omalta paikalta, että ei mennä jonossa, vaan siitä tulee niinku rivi. Ja siinä rivissä pysytään niin, että teidän hevosen takajalat on viereisten ihmisten etujalkojen kohdalla. Että menette niinku edellä muita. Tehdään se tuolla seuraavalla pitkällä sivulla. Voidaan tehdä nyt ihan perus voltti, N, Y, T, nyt. Hyvä.